Tässä on uusi loppuvuodesta uudistunut Opel Mokka X. Mokka X:n hinnat alkavat noin 23 000 eurosta. Tämä kyseinen yksilö on varustettu suositulla 1.4-litraisella bensaturbolla ja kokonaisuutta on maustettu herkullisesti sekä automaatin että nelivedon yhdistelmällä. Lähdetään katsoa, mitä tämä auto näyttää sisältä. Heti Opel Mokka X:n ohjaamon istuutuessa täytyy kiitellä näitä saatavissa olevia AGR-ergonomia-istumia, jotka tarjoaa erinomaisen tuen niin lyhyille kuin pidemmillekin ajomatkoille. Muutoin täysin uudistunut Mokka X:n ohjaamo tarjoaa erinomaisen laatuvaikutelman ja ajoergonomia on kohdallaan. Kaikki hallintalaitteet löytyy sormien ulottuvilta. Keskikonsolin ilmettä on yksinkertaistettu huomattavasti siirtämällä suuri osa näppäimiä ja kytkimiä tälle uudelle 8-tuumaiselle värikosketusnäytölle, josta niiden toimintojen käyttäminen on äärimmäisen helppoa. Mainio erikoispiirre Opel Mokka X:ssä on Opel OnStar henkilökohtainen avustajapalvelu, joka auttaa kuljettajaa erikoisemmissakin autoilutilanteissa. Käytännössä katsoen kuljettaja voi pyytää keskusta apuja, palveluja mihin tahansa autoilussa kohtaamaan tilanteeseen. Mikäli kuljettaja kuitenkin haluaa pitää autonsa näkymättömissä tämän palvelun kartassa, hän voi painaa palvelun niin sanottua mykistäjänappia, joka löytyy tuolta taustapeilistä. Opel Mokka X:stä löytyy myös automaattinen hätäsoittopalvelu, eli mikäli auto tai kuljettaja joutuu onnettomuuteen, niin järjestelmä ottaa välittömästi yhteyden hätäkeskukseen ja tarkistaa, mistä on kyse ja lähettää tarvittaessa apua paikalle. Nyt voitaisiin soittaa tonne Opel OnStar palveluun ja katsoa, miten homma toimii. Soitetaan OnStar-palveluun. OnStar, tätä kuinka voin auttaa? Timo tässä, hei. Terve. Voisitko lähettää mulle ajoreitin nykyisestä sijainnistani A-Lehtiin Helsinkiin? Mielelläni autan. Ihan pieni hetki täältä, niin katsotaanpas. Kiitos. Löytyy täältä semmonen osoite kuin Risto Rytintie 33. Joo, kuulostaa oikealta. Elikkä siellä Kulosaaren nurkassa. Kyllä joo. Joo, voinko auttaa jotenkin muuten? Voitko lähettää sen ajoreitin mulle tänne auton navigaattoriin? Kyllä minä voin lähettää. Erinomaisesti. Minä laitan sen nyt tästä tulemaan. Älkää painako mitään nappeja siellä autossa, vaan tää puhelu katkee ihan automaattisesti, kun toi on latautunut toi osoite sinne. Joo. Ja seurattaa vaan ohjeita siinä navigointiruudulla. Hienoa. Hyvä, niin kiitos, että soititte OnStarille ja turvallista ajomatkaa. Kiitos paljon. Kiitos. Hei. OnStar-puhelusi on päättynyt. Kuulemiin. Ja näin mä sain myös kartan navigaattoria ja voin painaa käynnistä, jolloin voin ajaa suoraan kohteeseen. Mikäli mahdollista, tee U-käännös. Sitten käänny vasemmalle. Takatiloiltaan uusi Opel Mokka X on hyvällä tasolla. Jalkatilaa riittää erinomaisesti ja suurta plussaa voidaan antaa siitä, että tällainen 192-senttinen takamatkustaja istuu vaivatta takapenkillä ja pääntila riittää hyvin. Nyt kun olot on todettu hyväksi, voidaan tutustua lisää Opel OnStar-palveluun, joka muuten kuuluu vakiona koko Mokka X-mallistoon. Sen mukana tulee My Opel-applikaatio, mikä tarjoaa option tutustua auton ominaisuuksiin ja käyttää niitä myös suoraan älypuhelimen näytöltä. Täältä löytyy muun muassa kauko-ohjain, josta voidaan joko tarvittaessa sulkea tai avata auto tai antaa ääni- tai valomerkkejä. Kiinnostavaa tietoa löytyy myös ajoneuvon tilaosiosta, mistä voidaan tutkia perusdiagnostiikkaa. Täältä löytyy muun muassa toimintasäde ja rengaspaineet on tietysti hyvä tarkistaa ennen pidempää reissua. Öljytila näyttää hyvältä ja polttoainetehokkuuskin on pelkkää vihreää, joten siltä osin ollaan valmiita ja jatkamaan matkaa. Nyt otetaan ehkä mukavampi takanoja ja jatkan tutustumista tähän My Opel-applikaatioon ja toivotan kaikille hyvää matkaa.